värillisestä tai vähemmän värillisestä maailmasta. Täällä me voidaan nähdä todellakin yksi. Se on jo huurua ja ennen talvea sellaista pakkasta. Ja sitten on tämä loppukesän, elokuun, alkusyksyn sade. Eli kumisaappaita tarvitaan näissä kaikissa. Matkoillekin ja sitten mä jotenkin siis, vaikka mä tekisin suomalaista maisemaa, niin kyllä mulla käy just silleen, että se kirkas väri sieltä nousee. Ja usein on punavoitto. Mä tosiaan, tää mun näiden maalausten tarina on todella tuore, että mä oon reilu puoli vuotta sitten aloin. Mun syntyi niin tosi vahva niin kuin halu. Mä tein kuvakesta ja maalaut on Välikappale, että se todella sieltä tulee semmoista tarinallista ja mä vaan niinku tuotan sen. Ja siitä se sitten lähti ja tää on tosiaan mun niinku toinen näyttely tänä vuonna.